Terve. Terve, terve. Mitäs, Mauri? No, mitäpä tässä? Tää on ihan tuossa tuokiossa valmis. Aha, hyvä. Niin, oliko sulla jotain tärkeämpää? Ei tässä sen kummempaa. Mä vaan tuossa poikien kanssa puhuttiin, että pitäisi varmaan sultakin kysästä, että meinaatko tulla huomenna pikkujouluihin? Pikkujouluihin? Niin, firman pikkujoulut on huomenna, että... Meidän firman pikkujoulut, niinkö? Joo, kyllä. Eikä ole. Kyllä on, joo. Että on siitä ollut tuossa ilmoitustaululla toi lappu. Tämäkö lappu siitä nyt kertoo? Tässäkö se nyt on? Hiukan paremmin pitäisi informoida. Tää on nyt mennyt multa ihan kokonaan ohi. Hei, kuulkaas! Eikös tää on nyt ihan pikapalaverin paikka? Täällä ei on nyt... Ei pikkujoulut vaan siis, että... Ei ole kun pikkujoulut. Siellähän juodaan viinaa. No... Alkoholia. Mitä jos mä vedän itteni hirveeseen känniin siellä? Alan kähmiä naisia. Mitä jos mä joudun panemaan? Mitä jos mä alan kähmiä Liisaa? Mitä jos mä joudun panemaan pimeessä? Ei hei! Kuulkaas hei! Nyt tulkaas, kokoonnutaas pojat kaikki reippaasti tänne ja otetaan nyt nätisti kissa pöydälle. Siis mitä jos mä tuun hirveeseen horkkaan siellä? Siellähän tanssitaan, ollaan lähikontaktissa, iltapuvuissa. Mitäs jos mä oksentelen pitkin nurkkia, kusen kohta kiukaalle? Mitäs sitten tehdään? Tätäkö tässä nyt ajetaan takaa? Mun täytyy panna puhelin kiinni, ettei mun vaimo pääse yllättää se herran tähden. Mitä jos mä en pääse pihalle sieltä? Mä joudun seisomaan taksijonossa ja missä mun housut silloin on? Mun vaimo ei tule ikinä uskomaan sitä. Siis mitä uskomaan? Sitä mun selitystä. Mitä selitystä? No mistäs minä tiedän, mikä se on se selitys silloin, kun mä olen juonut itteni hirveeseen känniin. Eihän sitä silloin selityksiä lasketa. Mitä ne on? Kuulkaas hei! Nyt otetaan nätisti asia käsittelyyn. Pika palaveri, Liisa! Perutaan pois. Perutaan pois ja mene itse pois. Pois on hyvä sana. Mene pois ja pysy pois. Se on hyvä. Ja muut pysytte omilla aloillanne siellä. Ei... ojennella kauloja tänne päin enää ollenkaan. Tää alkaa nyt ihan itsellään rakentua tähän tää tilanne.